Hei, olen Marjut ja esittelen teille tänään tiilitallin sekä kentän. Ihan ensimmäisenä täältä löytyy Shireorimme Jumbo. Tässä on Dyles Dalle Tamman ja hänen varsansa paikka, eli hänen varsansa on Felix ja hän on tuolla karsinassa, mutta tällä hetkellä Sanilla ratsastetaan, joten hän on kentällä. Näette hänet sitten, kun se on siellä kentällä, kun esittelen kentän. Niin, juu. Ja tuolla on tällä hetkellä Pekka hommissa. Täältä löytyy sitten tiilitallin äkäisin hevonen, eli Dusty. Hän on tinkertamma ja se on tuolla onneksi tuolla nurkassa, niin hän ei tule tänne sitten äksyilemään. Täällä on tämän tallin varustehuone, eli tuolla nurkassa on kaikki varusteet. Paitsi sieltä nyt puuttuu parit, mutta kuitenkin siellä kuuluu olla kaikki. Ja sitten tuolta löytyy heinäpaali. Eli toi on tommonen romuvarasto, missä nyt pidetään kaikkea, mitä täällä tallilla tarvitaan. Ja sitten tossa on tommonen takavi, jota ei oikeastaan käytetä, koska, sitä ei käytetä, koska sitä ei saa auki, kun se on tuossa seinässä kiinni. Täällä karsinassa onkin Anna tällä hetkellä tekemässä tallitarkastusta, eli meillä on tapana tehdä aina iltaisin ja aamuisin hevosille tarkastukset. Niin täällä ollaankin tekemässä tarkastusta. Ja tämä hevonen on siis Hilu. Hän on tinkertamma ja yksi uusin raskasrakenteisemme. Sitten täältä löytyy Jörö. Jörö on Dyles Dalle Ruuna. Ressu ja Ressu on Tinker-ori. Ja viimeisessä karsinassa on Bounty ja Bounty on Ardennerin hevosori. Siirrytään seuraavaksi kentälle. Tuossa on siis meidän kenttämme. Se on siis aika uusi ja siellä on siis ratsastamassa Amalia, eli hän on minun tyttöni. Ja hän ratsastaa Dyles Dalle Tammalla, Sanilla. Tässä tunti on katsomassa Clara, moi. Ja sitten tuossa on tuommoinen jakkara, josta voidaan nousta selkään. Tässä on tallikoiramme, joilla ei oikeastaan ole nimiä. Ja sitten vielä täällä näin on meidän estekalustomme. Minä jäänkin tänne katselemaan tyttöni ratsastusta. Me näemme ensi videossa, joka todennäköisesti on lopun tallin esittely, jossa on siis tarhat, laidun, sitten löytyy pesupaikka ja yksityistalli. Nähdään silloin.